Tiesitkö, että Suomessa on lähes 40 neuvonta- ja ohjauspalvelupistettä, joita kutsutaan ohjaamoiksi? Niissä alle 30-vuotias saa tietoa ja apua koulutukseen, työllistymiseen tai arjen hallintaan liittyvissä kysymyksissä. Ohjaamoiden palvelu tuotetaan monialaisena ja moniammatillisena yhteistyönä. Käytännössä se tarkoittaa, että asiakas saa samasta paikasta eri asiantuntijoiden palveluja. Samalla käynnillä voivat hoitua niin opiskeluun kuin toimeentuloon liittyvät asiat, tai työllistymistä, terveyttä, asumista ja muuta arkea koskettavat kysymykset. Ohjaamon voi mennä käymään ilman ajanvarausta. Aina ei tarvitse olla edes erityistä syytä ohjaamossa käyntiin. Ohjaamoissa syntyy omanlaisensa tapa tehdä työtä. Parasta palvelua asiakas saa silloin, kun ohjaamon henkilöstö toimii saumattomana ja osaavana tiiminä. Yhteisen työn tekeminen ei aina ole helppoa, mutta ei hätää. Tessu auttaa. Tessu tehdään yhdessä ohjausta projekti on ohjaamoja varten. Tessu kulkee ohjaamon rinnalla. Tessu vainoaa haasteet yhteisen työn polulla. Mitä pitäisi ottaa puheeksi, mikä vaatii kehittämistä. Tessu opastaa ja avustaa ohjaamokohtaisesti. Tessu auttaa pureksimaan yhteisiä käytäntöjä. Tessun työvälineet vievät prosessia eteenpäin. Paras tapa käynnistää yhteistyö on kutsua Tessu kylään. Tuen ja valmennuksen tarpeita tunnistetaan yhdessä keskustelemalla tai monialaisuusmittarin avulla. Sen pohjalta rakentuu ohjaamon oma uniikki Tessu-valmennus. Myös valmennusten toteutustapa, kesto ja ajanjakso sovitaan ohjaamokohtaisesti. Tessu sparraa ja valmentaa myös ruotsin kielellä. Tessu-projekti toimii vuosina 2015–2018.